Monet suomalaiset matkaavat Espanjaan talvella nauttimaan etelän lämmöstä. Me Kalastajan kanavalla pakkasimme kalakammat ja ursuitit kassiin ja lensimme koleaan sekä sateiseen Pohjois-Espanjaan toissa joulukuussa. Matkaa lähdettiin joulukuun 10. päivä lentämällä Münchenin kautta Alppien yli Bilboaan Espanjan Baskimaan keskukseen Atlantin rannalla. Täällä sitä ollaan kuin sillit Suomessa. Ei haittaa mennä, kohta on kivaa. Lentokentällä saimme jännittää, miten matkatavaroittemme käy. Saapuuko kaikki pakasit vai jääkö jokin matkalle? Onneksemme Lufthansa ei ollut hävittänyt kamppeitamme, joten pienen odottelun jälkeen lampsimme ulos lentokentältä. Vastassa meitä oli reissun isäntä, Sport Anglers Finlandin keulahahmo, kalastusopas Toni Pohjalainen. Toni on yksi alan tunnetuimpia kalastusoppaita ja lisäksi menestynyt laajalti erilaisissa kalastuskilpailussa vuosien varrella. Hello! Anna varit, hi! No niin. Bussimatka Pötsilajärven ääreen kesti noin tunnin ja matkan aikana kuulimme oppaalta järvestä, sen kalastusta ja kalastustavasta, eli kajakkikalastuksesta. Pötsilan virallinen nimi on Ullibari Gamboan tekojärvi. Se syntyi vajaa 70 vuotta sitten, kun alueen läpi virrannut joki padottiin. Järven alle päätyi useampi kylä rakennuksineen, teineen, puineen ja pensaineen. Järvi toimii Baskimaan suurimpana juomaveden lähteenä, joten sen käyttöä valvotaan varsin tarkkaan. Järvellä saakin olla vain erityisluvalla ja jokainen vesikulkuneuvo on rekisteröity, kalastuskajakkeja myöden. Omin päin veneen laskeminen järveen voi tulla kalliiksi, sakko on nimittäin jopa 60 000 euroa. Järvellä on tosiaan kalastus sallittua vain kajakista. Rekisteröityjä kajakkeja on vain muutamilla toimijoilla ja kalastusluvilla hallinnoidaan kalastuspainetta. Päiväkohtaisesti on myynnissä vain tietty määrä kalastuslupia ja joka päivälle ei ole edes hankittavissa lupia. Edellinen porukka oli ollut muutamaa päivää aiemmin kalassa, välissä oli rauhoituspäiviä. Järven tärkeästä käyttötarkoituksesta johtuen Pötsilajärvelle kalaan päästäkseen on hankittava opastettu kalastusmatka. Kotimaasta matkoja järjestää Sport Anglers Finland. Valmiiseen reissupakettiin sisältyy 4 täyttä kalapäivää aamuhämärästä iltapimeään. Opastus, luvat, kalastuskajakin laina, majoitus sekä kuljetukset. Lisäksi hinta kattoi lounaan vesillä ja illallisen majapaikassa. Perusluotaimet kajakkiin ja halutessaan jopa vieheet ja vavat, mikäli niitä ei itse halunnut kuskata paikalle. Kalareissun varaamisen lisäksi tarvitsi itse hoitaa enää lennot Bilbaoon ja pakata mukaansa vaatteet. Majapaikkamme oli noin 10 minuutin ajomatkan päässä Pötsilan leikistä. Paikalla oli 3 mökkiä, joissa kussakin majoitustilaa 2-6 hengelle. Makuutilojen lisäksi oli kylpyhuone, keittonurkkaus ja olohuone takkoineen sekä pieni terassi. Ensimmäisenä kalapäivänä aamuna heräsimme sateen rummutukseen, sääennustuksen mukaisesti. Olimme varautuneet vaihtelevaan säähän pakkaamalla matkaamme ursuitin kuivapuvut. Koska tiedossa oli, että olemme kaikki päivät vesillä aamusta iltaan, ei kastuminen ollut vaihtoehto lämpötilan ollessa 10 asteen molemmin puolin. Alle puettiin Merinovilla-kerrasto ja Jyrillä oli ursuitin light väliasu. Minulla oli Merinovillan päällä Xerothermin Fleece-väliasu sekä kylminä päivinä vielä Arcticin yläosa. Jalat pysyivät sentään lämpimänä, koska ne olivat lähes koko ajan liikkeessä. Tällä etelän lomalla mukana olivat myös villasukat, pipo sekä kynsikkä.
kehäkäät. Pikkubussi nouti meidät aamuhämärissä 8 maissa. Pienen ajomatkan jälkeen pääsimme rautaportin taakse rantaan. Paikallinen kalastusopasyritys päästi meidät satama-alueelle. Jokaiselle annettiin kalastusluvat ja poljettava kajakki. Osassa kajakkeja oli valmiina jokin kaikuluotain ja osaan pystyi asentamaan oman luotaimen. Meillä oli mukana Reemarin elementtiyhdistelmälaite. Moro! Täällä asennellaan, kun on tällaiset universaalit kiskot näissä kajakeissa, niin saadaan noilla rammin kiinnikkeellä nuo anturit fiksusti. Luotaimen anturi ja luotaan fiksusti kiinni noihin kiskoihin. Ei tarvitse tuoda kuin kannakkeet mukana kotosuomesta. Saadaan setappi kuntoon ja pystyy käyttämään omia luotaimia, joka on kieltämättä iso etu, kun on tutut vehkeet. Näissä kajakkitouhuissa kannattaa sen verran muistaa, että itsekin vanhasta kokemuksesta aikoinaan pari vuotta kajakilla kalastaneena, niin kaikki ylimääräinen kannattaa pyrkiä joko siis sitomaan nippuun tai sitten toinen vaihtoehto, että saamaan jopa pois, koska se on aivan varma juttu, että tiellä on. Kajakkiin ei kannata eikä voikaan ottaa paljon mukaan varustusta. Olennaista on, että kaikki mitä on matkassa on helposti saatavilla. Vauvoille oli omat avapatelineet kajakissa. Viritimme kajakkeihin lisäksi ikitaulut rammin kiinnikkeillä. Haavit olivat kelluvia ja ne laitettiin kajakin penkin taakse. Sinne sai myös mittalaudan ja pienen viehelaukun. Nämä kaikki edellä mainitut olivat kiinni kajakissa niiden itse gear- tai kiinnikkeillä, jotta ne eivät vahingossakaan putoa kajakista. Viehelaukussa oli muutaman vieherasian lisäksi pihdit, viehelukkoja ja perukemateriaalia. Raunioista johtuen jikejä jää jonkin verran pohjaan, joten perukkeita kannatti olla valmiina sidottuna. Kun kamat olivat kajakissa, ei muuta kuin vesille. Käytössämme olevien poljettavien kajakkien hallinnointi noin periaatteessa oli varsin simppeliä. Polje eteenpäin, pääset eteenpäin. Polje taaksepäin, pääset taaksepäin. Käännyt kääntämällä peräisin vipua kädellä samalla kun poljet. Haasteisiin toki tässäkin törmättiin, mutta palataan niihin myöhemmin. Aloitimme kalastamisen porukassa. Toni näytti kalapaikan ja kertoi perusperiaatteet tekniikoista, joilla kaloja voi yrittää jaakata. Olimme jo ennalta kuulleet, että järvellä toimivat luomunväriset vieheet parhaiten. Ensimmäiset kalatapahtumat yllättivät. Jättiahvenen sijaan siimon päässä olikin komea kuha. Järven kalasto on muodostunut aikojen saatossa itsestään. Vesistöön ei ole istutettu kaloja. Pöötsilassa saadaan 60-80 senttisiä kuhia ja reippaita metrihaukia. Kalastusoppaan mukaan järvessä elelee myös kalliomeriahventa. Päivän kajakkikalastustreenin perusteella pystyy jo toteamaan, että perinteinen heittojikaus ei ole järvellä yhtä tehokasta kuin vertikaali- tai täsmäjikaus. Syy tähän lienee ahventen anatomiassa ja liikkumisessa. Ahventen pääasiallinen ravinto on pohjassa elävät täpläravut. Koska ravun syönti pohjasta poimien on niin helppoa, on ahventen ulkoasu ja liikehdintä sen mukaista. Niillä on korkea selkä ja pieni pyrstö. Järven suojapaikkojen runsauden takia niiden ei myöskään tarvitse uida saalistajansa karkuun. Paikallisten mukaan järven runsas rapukanta on mahdollistanut ahventen kasvun näin suuriksi. Vertikaali- ja täsmäjikaus kuitenkin vaatii tarkoitukseen sopivan kaikuluotaimen. Mikäli käytössä oli luotain, jossa oli pelkkä 2D, eli perinteinen kalakaiku, jäi moni mielenkiintoinen asia näkemättä. 2D-kaijulla vedenalainen pensas näyttäytyy helposti kalaparvena. Kun käytössä oli viistokaiku sekä alaspäin näyttävä kaiku, pystyi näkemään, onko 2D-näyttämä kalakaarien kasa todella kalaparvi vai jotain muuta. Maisemien lisäksi täällä pääsi ihailemaan vedenalaisia maisemia, viistokaikuluotaimella raunioiden ja puiden muodossa. Oppaalla oli omassa kajakissaan liveluotain, joten hän pystyi bongaamaan raunioiden varjoista helpoimmin ahvenpulkoita.
Jättiahvenen kepittämiseen sopivat varsin mallikkaasti kotimaisen kuhajikaukseen käytettävät vavat tai järeämmät ahvenen jikaukseen suunnitellut kepit. Meillä oli matkassamme Gunkin järeämmät jigivavat sekä testikäytössä kalastajan kanavan kössi ja aapo. Kelana meillä oli muutama 1000-luokan haspelikela. Siimana käytimme kuhan jigikalastukseen soveltuvaa 0,12 millistä kuitusiimaa. Perchillassa käytetään lähinnä jigejä. Oppaan mukaan parhaat mallit ovat herkästi uivia, sellaisia, joita pystyy uittamaan hitaasti. Joukossa oli niin lapa kuin sirppipyrstöisiä malleja ja jonkin verran myös kuolleen uinnin jigejä. Luonnonmukaiset sävyt sinihopea, viherhopea, viherrusehtavat, eri valkoisen sävyt toimivat parhaiten. Meillä ensimmäinen päivä meni kajakkikalastuksen salojen opetteluun. Miten pidät kulkuneuvon paikallaan, miten heität kajakista istualteen vai seisalteen, millä nopeudella kelaat, miten syvälle viehe voi viedä ennen kuin se on vedenalaisissa puissa kiinni, jne. Moikka! Täällä on aika arktista, sataa vähän väliä, komeat maisemat sinällään. Ei ole kalaa vielä tullut, kaikennäköistä kokeiltu. Tässä nyt vähän ekaksi opetellaan tätä, että miten saadaan kajakki suhteutettua tuulen luomiin ajoittain ihan kovinkin aaltoihin. Kuvaukset jää vähän vähemmälle tänään sään takia, mutta katsotaan saataisiko sentään kalaa. Nähdään taas. Lisäksi piti hoksata, millaisista paikoista kalaa kannattaa yrittää jallittaa. Toki oppaalta sai suuntaviivoja, mistä kannattaa kalastaa, mutta kalastaminen kalastusoppaan veneestä on kuitenkin erilaista kuin kalapaikan valinta ominpäin kajakissa. No se melkein helpompaa sen luotamen kanssa, että jos löytää jonkun alueen, missä on vähän ahvenia, että heittää jotain 8 vedestä sinne 5:een 6:een. Niin. Onhan se. Kyllä näitä täällä riittää. Kirkkaita kuhia. Osa porukasta sai heti ensimmäisenä päivänä jo kaloja. Ensimmäisen päivän ilta oli aurinkoinen ja kaunis. Toinen päivä valkeni kaatosateessa ja kovassa tuulessa. Osa kalapaikoista olivat täysin poissuljettuja. Jyrkkien rinteiden suojan puolella onneksi pystyi kalastamaan. Tänään voi sanoa Pertsilän ammutuimaan terveisiä, että täällä kalliot ovat ystäviä. Meinaa aavistuksen verran puhaltaa tuossa selällä, että kyllä ei tänään ihan kaikille pelipaikoille kyllä päästä. Ei tää kamera nyt ihan kaikkea kerro, mutta tänään viihtyy ihan mielellään täällä vähän tuulesuun suojassa niin sanotusti. Tänään Pertsilassa tuulee! Mennään takaisin tuonne kulmantaan piiloon, ei täällä tuu mitään. Mikael onnistui aamun ensimmäisenä narraamaan jättiahvenen. 48. Aivan käsittämättömän hieno. 48 senttiä ja haavin kanssa 2,6 kiloa. Melkoinen pökkäli. Kerta kaikkiaan hieno. Myös oppaalla kävi yksi isompi kala mittalaudalla. 150 senttiä Pertsilän ahven. Jumalation. Hieno kala. Minulla nykäisi paremmin päivän kääntyessä iltaan. Väsymys alkoi jo painaa, kun koko päivän oli taistellut tuulta ja sadetta vastaan.
Täällä on joku porsas täällä leidillä, ei hirveän pitkä, mutta paksu se on. Kauhea porsas. Tuossa on aavissa toinen koukku. Joo. Heittämällä vai? Ja vielä tuon kunkin pienenkin. Joo, on. Ei oo 50 kaukana. Ei oo, kyllä se on ihan järkyttävä. Se on litaksi. 49. Pistä pussiin, se on pitkälti yli 2 kilon. Niin se sieltä tuli, vaikka sä kirailit, ettei mitään. Kyllä se tommonen mörki. Niin, ja mun luotto-uistimella kauhean yllättävää. Pikku punkilla. Niin. Älä koko yhtään, kun näit sen ekan kerran sieltä. Siis mulla tuli vaan semmonen, että se kerkee karkuun ihan varmana. Anne-Maaritin pessimisti. Mun pessimisti ei pety periaatteella. Ja just se, että kun teistä ei ollut kukaan lähettyvilläkään, niin mä olin sellainen, että ihan varmana en saa haavittua sitä tai jotain tapahtuu tai vapa katkee vähintäänkin. Ja... 216. Jumala muru. Hyvä. Aikaa kauhea. Ota toinen siitä, siihen varmaan jäi. Niin jäi todennäköisesti. Juu. Siis toi oli just sen näköistä, siellä oli sen näköistä kalaa. Mä pyörähdin siinä, sitten mä totesin, että okei, mä heittelen nyt vähän sen. Siinä on kaloja. Joo. Ja kun mä katsoin aamulla jo sen, että toi on sen näköinen, että mä menen kokeilemaan jossain. Siinä iso alue on se lippaa, mutta Joo. varmasti on näköinen. Joo. Aivan käsittämätön ahve. 2,160, 49 senttimetriä. Anne-Maarit jätti äijät tonne naukumaan eri paikkaa ja tuli tänne ihan itse etsimään. Tää on loppu. Onnea. Käsittämätön. Meillä sattui reissun 4 kalapäivästä satamaan 3 päivänä, 2 rankasti. Kaatosateessa ja kovassa tuulessa kajakista kalastaminen on varsin erilaista kuin tyynessä ja aurinkoisessa säässä. Jopa liikkuminen eteenpäin oli haasteellista. Edellisillä parilla viikolla olleet kalaporukat sen sijaan olivat saaneet osakseen aurinkoisia ja vähätuulisia päiviä. Kauniina päivinä kalastukselliset haasteet ovat hieman erilaisia. Kirkkaalla ja aurinkoisella säällä kala on varovaisempi liikkeissään, sillä vesi järvellä on varsin kirkasta. Kylmällä säällä auringossa polkiessa tulee herkästi kuuma, jolloin haasteena on valita sopiva vaatetus päälle. Jyrillä oli useampia hyviä tärppejä alkupäivien aikana, mutta jostain syystä vain ensimmäisen päivän 1,2 kiloinen kala oli pysynyt. Kun viimeinen päivä koitti, poljimme lähes toiseen päähän järveä. Sää oli mitä erinomaisin. Aurinko paistoi eikä reipas tuulikaan harmittanut, kun vihdoin ei satanut. Minä käytin aikaani kuvaamiseen. Pääsin juuri joukon viimeisenä kalapaikoille ja Johan alkoi kuulua huutua. Tule äkkiä, kala kiinni! Pääsin lähemmäs ja tässä sitä oltiin. Jyri oli ottanut ankkurin käyttöönsä ja ryhtynyt kalastamaan kunnolla, eli seisten. Ja Johan rupesi toimimaan. Heti kiinni elämänsä ahven. Pertsillä ja viimeinen päivä. 2 päivää on tässä nautittu aika rajuja vesisateita ja sanotaan, että koettelee niin mieltä kuin ruumistakin vähän nuo olosuhteet. Isoja ahvenia on nähty, mutta kyllä nyt taas kun aurinko paistaa, tultiin tämmönen vähän pidempi siirtymä heti aamusta, melkein tuntia. Ollaan menossa tuohon vähän matkan päähän sillan luo, missä on vähän raunioita ja muita, niin päästään katselemaan vähän erilaisiakin maisemia, mutta käsittämätön paikka. Siis 2 päivää itse, täysin munat pataan. Tänä aamuna en taida kerätä heittää kuin 5 heittoa, niin tasan 50 senttiä 2,4 kiloinen ahvenet. Kyllä tää jotenkin on semmonen niin kuin kiihdyttää ihmisen 0–100 ja takaisin. Mutta täytyy jaksaa jauhaa, niitä kaloja on, mutta ne on ronkeleita, niiden kanssa joutuu tekemään valtavasti töitä. Mahtavaa oli, että Anne-Maarit sai heti toisena päivänä sen kans 2,16 kilosen 49 senttisen. Et vähän niinku piristysruiskeena kaikille, että tulee tommosia isoja kaloja. Mutta tänään viimeistä päivää mennään. Tänään on maisemat hienot, varmasti vedetään iltaan asti. Lupas toi meidän isäntä tulla hinaamaan kajakit letkassa moottoriveneellä, että pystytään käyttämään täällä pidemmällä koko päivä. Ja
Aivan uskomatonta. Birchilan kalareissu on todella ainutlaatuinen kokemus. Muutamia asioita kuitenkin kannattaa pitää mielessä varausta tehdessä. Ensinnäkin koko reissu on kalastusta. Kalassa ollaan aamu-udusta iltapimeään. Rannassa pyörähdetään päivän aikana vaan puskapissalle sekä luontolounaalle. Toiseksi kajakista kalastaminen vaatii itsenäistä osaamista kalastuksen, kalastusvälineiden, kaikuluotaimen ja kalankäsittelyn osalta. Vaikka opas on matkassa mukana, ei kalastusta ja kalastajan auttamista pysty toteuttamaan kuten veneessä. Kun saat kalan, se täytyy pystyä itse haavimaan. Lähin kaveri saattaa olla 100 tai 200 metrin päässä. Kun jiki jää pohjaan, tarvitsee se saada irti omin avuin. Kolmanneksi, vierailla vesillä kalastus on aina oma haasteensa. Kalapaikkojen löytämiseen saa oppaalta suuntaviivoja ja kaikuluotaimesta on apua, mutta silti uuden kalapaikan hoksaaminen kestää ja vaatii kärsivällisyyttä. Neljänneksi, sää saattaa vaikeuttaa kalastamista, joten vedenpitävien vaatteiden lisäksi kannattaa pakata matkaa riittävästi hyvää tai huonoa huumoria. Viidenneksi, päivän aikana saatettiin polkea jopa 10 kilometriä. Huonokuntoiset jäävät herkästi jälkeen, jolloin kalastukselle jää vähemmän aikaa. Toki omiakin polkuja voi kulkea. Kuudenneksi, tärppiaddikteille kohde voi olla hermojen raastava. Saadun kalan koko toki ilahduttaa, kun tai jos sen saa, mutta tärpin välin ollessa vuorokausi tai 2 saattaa usko olla koetuksella. Me Jyrin kanssa saimme 4 päivään yhteensä 4 ahventa, niiden keskipainon ollessa 1,6 kiloa. Toki säälläkin saattoi olla osansa asiaan. Tonin mukaan parhaimmillaan Sport Anglersin kalareissuun osallistunut porukka on saanut 1 päivän aikana yhteensä jopa 30 yli 40 senttistä ahventa ja 10 reilun kokoisia kuhia. Jättiahventen kalastus Espanjassa oli monin paikoin mieleenpainuva kokemus. Kalastussesongin osuessa kotimaan rospuuttoja talvikaudelle tuo tämä hyvää vaihtelua niin pilkkitalveen kuin pimeyteen. Päivä on varsin pitkä Espanjassa tähän aikaan vuodesta, Suomeen verrattuna. Vaikka alueella ei pääse nauttimaan etelän lämmöstä, maisemat ovat häikäisevät säästä riippumatta. Vedenalaiset näkymät raunioista, puista ja kaloista harvinaislaatuiset. Ja ennätyssuuret ahvenet siimon päässä tai edes tietoisuus niistä saa sydämen pamppailemaan.